Joonas Kokkonen, 18-vuotias merkonomi-opiskelija. Semmoisille ihmisille, jotka tykkäävät myymisestä ja niin kuin, työskennellä ihmisien kanssa käytännössä. No, meillä on esim. Ollut etäopetuksia ja sitten lähiopetuksia ja erilaisia projekteja on ollut myös siinä. Niin. No kyllä siellä voi, että aika vapaat kädet on siihen, mihin haluaa niin kuin suunnata ja mitä haluaa tehdä, että pystyy järjestelemään todella hyvin siellä niitä opintoja oman mielen mukaan. Välillä on nuo Y-aineet tuottanut, että ammatillista on yleensä ollut helppoja, mutta Y-aineessa on saanut vähän aina välillä haasteita on tullut niissä. No, meillähän on esim. Espanjassa on mahdollisuus olla niin kuin topissa, eli työssä oppimassa siellä ja semmoisia on ollut mahdollista päästä sinne. Meillä on työssä oppimisia ollut niin kuin monta eri kappaletta ja niin kuin sain valita ihan itse minne on halunnut ja käytännössä, että vappat kädet ollut siinä. Niin kuin tietää paljon tuotteista ja osaa niin kuin myydä sitä tuotteja, osaa kartoittaa mitä asiakas on haluamassa. Niin. No, nykyinen toppi vaikka on kyllä niin kuin ollut paras, missä on niin kuin ikinä ollut. Että Powerilla on kivaa työskennellä ja hyvät työkaverit löytyy. No, esiin pystyy väylä opintojen kautta menemään ammattikorkeeseen ja ihan niin kuin käytännössä vapaat kädet, mitä haluaa tehdä sitten tämän opinnon jälkeen, että mikä sitten kiinnostaa kutakin. No, tällä hetkellä on kyllä aika unelmien työpaikassa, että Power on ollut semmoinen ja esim. Kaikki nämä elektroniikkakaupat niin on kiinnostanut aina. Ja niin, että jossain vaiheessa sitten kouluttattu ja yleinen niin käytännössä pystyy hyvät mahdollisuudet ylentyä niin tässäkin työssä. No, ei kun vaan, että kannattaa mennä merkonomille opiskelemaan, että on niin kiva ainakin omasta mielestä ollut ja niin saapi itse vaikuttaa niihin asioihin, mitä haluaa tehdä. Ja jos on yleensäkin kiinnostunut myymistä tai ihan mistä vaan asiakaspalvelusta, niin kannattaa kyllä merkonomille mennä, niin suosittelen.